Niin, oikein vekkuli vai mitä? Et sä mua pure. Menepäs nyt pois siitä. Häh? Kyllä. Mitä sä nurkoilet siinä oikein? Ei tässä on nyt mitään tarjottavaa. Onko kirppu? Kirppu puree. Kirppu puree perseessä niinkö? Mihin sä meet? Kaikkialla on tommosia luunkappaleita, kun on tarvinnut niitä sitten kaluta ja jyrsiä ja levittää tuohon pitkin lattioita. Hyi. Mitä tuisku tietää? Onko se hieno? Taas kun menee äänikin. Koira parka. Kuka siellä? Kuka on siellä niin? Oi isoäiti, miksi sulla on noin pitkä häntä? Niin. Oi isoäiti, miksi sinulla on noin kiiltävät silmät? Oi lapsi kulta, jotta minä näkisin sinut paremmin. Onks kiva, hä? Et sä on nyt taas sinne menossa, kun siitä ei ole aika kuin hetkinen, kun siellä on oltu viimeksi. Ettäs tiedät. Nyt koko ajan ravata kuitenkaan Alvariinsa. Sä meet kuvasta kuule pois kokonaan, ha? Menet kuule kuvasta ihan kokonaan pois, niin. Nee. Rouva. Rouva siellä. Ai ai. Onko rouva? Hohoho. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu näin 13. päivä perjantaina? Paska hätä, niinkö? Onko paska? Paskako se nyt on sitten? Mitä? Kerro. Kertokaa, oi kertokaa, onko teillä paska? Miksi se pitää aina sitten iskeä just silloin, kun miksi näin ei voida kaikkia suorittaa yhdellä kertaa? Pitää käydä erikseen kusemassa ja pitää käydä erikseen paskomassa ja tälleen. Miksi niitä ei voi suorittaa niin kuin yhdellä istumalla sit kaikkia? Ja sit pitää pyöriä kuin joku jojo-ympyrää sit siinä vaiheessa, kun se on sieltä putkahtamaisillaan. On se kyllä, että jos ihmistenkin pitäisi pyöriä samalla tavalla, niin siinä menisi aikaa tuntikausia päivässä siinäkin hommassa. Ja sitten mä oon nähnyt semmoisenkin ihmeen, että se on sieltä jo melkein putkahtamaisilla ja sitten se vetääkin sen takas sinne. Kun ei ollut haju sillä kohtaa niin kuin kohillaan, niin ei sitä voi tehdä sille kohtaa siinä tapauksessa. Haloo? Haloo? Luuletko sä, että me mennään jonnekin vai? Niin. Niin vissi. Kai se sitä paljon sitten on, että täytyy lähteä. Kerätään nyt sitä hätää sen verran tuossa eka, että se sitten varmaan putkahtaa nopeammin kuin muuten. Se taas sitten saa kiertää tuo ympyrää kuin joku Niin. Kierretään ympyrää joka puolella sitten, jos ei niinku tunnu siltä ihan täydellisesti tällä hetkellä. Moro. Moi. Olet sä sit kiva? Oletko sä nätti? Hieno tyttö. No niin, ei muuta kuin sitten menoksi näihin kuviin, näihin tunnelmiin.